Me Flavolesilla otettiin Geniapullo 2012 vuonna käyttöön sen keveyden ja liikuteltavuuden takia. Meidän hitsarit liikkuu paljon sellutehtailla töissä, jossa on hankala rautapulloja liikutella. Sillä rappuset tosi jyrkkiä ja rautapullo painaa niin paljon. Eihän tätä pulloa otettu sen pienuuden ja söpöyden takia käyttöön, vaan ollaan me laskettu kustannuksiakin. Tätä uutta pulloa tarvii vaihtaa paljon vähemmän kuin rautapulloa. Me on katsottu, että se kestää 3 kertaa pitempään, joka tarkoittaa sitä, että hitsaajalla ei työ keskeydy kesken, eikä laatu kärsi siitä. Tuosi kyllä merkittäviä säästöjä myös työajassakin. Toinen asia on tuo turvallisuus meille. Tuollainen matala pullo ei helposti kaadu, ja se kestävyydeltään on yhtä kestävä kuin teräspullo. Ukkojen kestävyyteen sillä onkin sitten suuri merkitys. No on se ihan toisenlainen pullo kuin ne vanhat rautapullot, että painaa täytenä kivaa alle 25 kiloa ja eipä tule työsuojeluvaltuutetultakaan motkotuksia, kun sitä yksin tuolla tehtaalla kantelee. Nyt me saadaan parempaa jälkeä pienemmällä rahalla. Hyötyjä ei tarvi arvailla, ne voi lukea viimeiseltä riviltä.